No niin, eli tänään olisi endo-tutoriaalia vähän. Tosiaan endoonhan sä et oikeastaan tarvi muuta kuin ihan tällaisen hyvän etujarrun, että se ottaa kuitenkin kiinni. Ei sen tarvi mikään prima olla, mikään tonnin jarru, että oon mä nähnyt kun Derpinkin vakiojarruilla on näitä vedetty. Jollakin Baltianillakin joskus, mutta tosiaan sellainen, että se kuitenkin lukittuu hyvin. Mä ite en vedä yhdellä sormella, mutta joku käyttää niille, jos on parempi jarru, niin yleensä siinä käytetään yhtä sormea, mutta yleensä paras harjoitella aluksi on 2 sormella näin. Ja tosiaan tähän endoon sun ei tarvitse aluksi osata mitään muuta kuin saada se takapyörä ylös. Se tapahtuu sillä tavalla, että kun sä kiihdytät, sä päästät kaasun kytkin pohjaan, sitten etujarrua ja samalla kun sä painat etujarrua, niin nykäset alaspäin näin. Se johtaa siihen, että sun eturengas nousee, ei kun takarengas nousee. Ja tosiaan monet saattaa tehdä niin, että kun ne kiihdyttää ensin, ne istuu täällä takana. Niillä on luja vauhti, ne istuu takana. Sitten ne lyö kytkimen pohjaan, painaa jarrua, vetää keulan alas näin ja samalla istuu tähän eteen. Mä näytän mallisuorituksen. Ja niin kuin varmaan huomasitte, niin mulla nousi tuosta takarengas. Sen saa ylös aika helposti. Kokeillaan vielä uudestaan. Näin, kyllä. Sitten seuraava steppi tähän olisi se, kun hinkataan, siinä loppujen lopuksi päästään vetämään vielä pitemmälle sillä etujarrulla luistattaen, että sun takarengas on ylhäällä. Sä liuut näin sinne eteenpäin ja sä pystyt vetämään vaikka kuinka pitkään. Se vaatii paljon harjoittelua ja aluksi voi olla niitä tapauksia, että meinaa mennä tästä ylitte, jos painaa liikaa jarrua. Kaiken näköistä tällaista. Siihen pitää saada se oma tottumus ja harjoitella aina pitempää matkaa pitempää. Sitten kun se rupeaa menemään pitkäksi se matka, niin sitten on helppo ruveta sitä kääntymistä harjoittelemaan. Ja tosiaan, kääntymisessä siinä ei tehdä niin, että kun sä ajat sinne, missä sä painat etujarrua, että sä kaarat näin ja heität sen perän sinne sivulle jotenkin näin. Joku toki sitä tekee, esimerkiksi kun tekee gangaroa, niin siinä se on tosi hyödyllistä, siinä se kannattaa tehdä, mutta kun perusendossa, endo 180, sä kiihdytät, sulla nousee takarengas, sitten sä käännyt sillä eturenkaalla näin ja takarengas menee maahan. Se toimii näin, että sä kallistat sinne suuntaan, mihin sä haluat kääntyä ja käännät tankoa vastakkaiseen suuntaan. Tätä käytetään paljon MotoGP:ssä niin kuin vastaohjausta, että näin mennään aluksi mutkaan, niin sitten sen saa kääntymään tosi herkästi. Ja tosiaan mä itse vedän tälle puolelle, mutta mä tiedän, että monet teistä vetää varmaan sitten tälle puolelle. Niin se on ihan sama kummalle puolelle vetää, niin siinä on silti täysin sama idea. Mä näytän tästä. Noin. Niin kuin videosta varmaan näkyy, niin mä kallistin tänne ja mulla oli tanko näin. Se aiheuttaa sen, että kun sulla on takarengas ylhäällä, sä lähdet tulemaan, sä kallistat tänne, niin se ajautuu näin, mutta jos sä pidät tankoa näin, niin eihän se lähde mitenkään tällä lailla vetämään, koska sun eturengas kääntyy tuonne suuntaan, jolloin se liikerata ei ole oikea. Kun se on näin, sä ajat sillä eturenkaalla ja kaarat sillä, niin se menee helposti sen 180 astetta. Kokeillaan, jos mä onnistuisin vetämään siinä. Katsotaan. Tässä kohtaa kamerasta loppuu akku, mutta mä näytän eiliseltä tollasen pätkän. Toivottavasti video auttoi teitä ja on intoa opetella uusia temppuja. Tosiaan tää Endo 180 on oikeasti aika helppo temppu, että
Sitä ei tarvi kauan harjoitella, ei mullakaan mennyt kuin varmaan tunti tai pari, niin se rupesi onnistumaan.